sen näköjään. Se ei tullutkaan kai. Mä astuin tuossa harhaan, niin... Ai, se on niin heikko. Joo. Eli kun mä otanpa lyhyesti. Niin siinä kaatui yksi pihtakuusi lompakkotaleen avustamana ja toinen on menossa. Ja tässä on asiakkaan avustamana lompakkotaleella kiristetty tämä ja seuraavaksi tää tulee rätkähtää tohon toineskin. Ja niin, homma rupee olen sitä myöten sitten selvä, kun mä tonne rahannustan ja rupeen antaa pöristä. Se on näin. Joo. Mutta sinä luot merkkiä sitten, kun se... Yltääkö mitä häsästä? Saattaa tulla. No, Joo, varmuuden vuoksi. Se on siinä ja siinä. Löysää vähän! Kato meni kohta lisää jumiin, kun mä katot teistä lovea, niin kato, unohdin sanoa, että enää mä innostun vähän liikaa. Olis tarvan etuajan. Nyt taas sulla löysiä. Tää oli mun moka, kun mä unohdin sanoa, kun mä sen kaatonoveen, niin kato se kiristys se moottori saa sinne tumiin. Joo. Ei vielä saa niin, mutta nyt taakkarilla sinne tästä toiseen puolelle. Se on vielä löysättyä sitä. Ja kato, se oli muutina, kun unohdin sanoa, että merkistä, että sitten saa kiristää, kun mä saan kaatonoveen menemään mä löysään.
varovasti. Joo. Nyt tämä rupee saada ja saa kiristää. Ihan pakko katsoa. Täällä on nyt tänne. On melkein halkeamispisteessä tää. Noin. Tää kun pääsi alkuun. Tää oli kanssa kun näet tän jäljen niin. Se lähti kato pystysuuntaan halkee tästä niinku ylempää tonne alaspäin. Joo. Eli mä joudun tekemään tosi varovasti. Ai. Just. Sä käy ryvähmässä näitä tuli. Joo. Jees. Mennään nyt kattoo miltä se näyttää lähempää. Hoppla. Eli tässä oli tää, että tosiaan kun ensiksi kaatolovi, niin sitten vasta kiristys. Eli se oli ohjaajan vika, kun en sanonut. Ja niin kuin näet, niin se on vähän... Se rysähti niin katkemalla meni. Joo, kato, tää on niskat nurin. Ja tässä ei pitopuu pidä, vaikka näet, että siinä on niinku 1/3 olisi ollut pito. Joo. Niin tää on näin hauras tää puu.